saatana nuotioon ne irtokarkit. Ja Juha hakee sen salatin, minkä se olisi halunnut ostaa osuuskaupasta. Saatana, kenelle? Salattia. Mä käyn helvetin. Saatana irtokarkit. Hirveen savuttu. Ystävällistä. Mitäkään tää homma? Saadaan iso possu poikkia. Heittäkää nyt saatana Lähdetään kanavaan. Rami, isän meidän salatti. Saatana meidät nuotioon. Juha haluaa salattia. No ihan heti. Tää saatana nuori ja hoikkia poikkia. Niin ollaan. Heittäkää nyt helvetti nuotioon, että mä heitän. Juuri armeijasta päästiin. Niin. Tiedättekö muuten kuka on samannäköinen edelleen, ei ole muuttunut yhtään. Näin viime viikon lauantaina viimeistä, niin Salakari. Muistatteko Salakari? Sotilasmestari. Joo. Niin se on varmaan sen kovin syönyt. Mä muuten kuulin hienon Isotalo. jutun siitä. Alikärästä Isotalo, sinulla on erikoinen johtamistapa, mutta antaa mennä. Tää vittu silläkin tarkoitti se merkeli paskalla. Hyi helvetti. Mullakin on joku helvetin hyvä johtamistapa, mutta se ei todellakaan ole sotilaallinen. Se on mullekin. Se ei ole todellakaan sotilaallinen. Se on yksi niistä, mikä tulee niinku joka lauantai huittisiin aina perheensä tai vaimonsa kanssa Heittäkää nyt kaupoille. vittunen nuotioon ne karkit. Eikä heitä mihinkään niin. Juha. Siellä nauhoittaa perheelle. Kato ne vittu karkkia. Mä syön. Mä voin. Iso poika. Tää on piirre iso. Kamera. Mennään loppuun tuo patteeri tuolla. Täytyy Kato joo. Mä tykkään mustasta lihasta.